Viime sotien aikana Raudaskylän kristillisellä opistolla oli sotavankisairaala. Opistohan sijaitsee noin 45 kilometrin päässä täältä Haapajärveltä. Toivo oli yksi noista Raudaskylälle tuoduista haavoittuneista sotavanneista. Hän parantui. Myöhemmin hän asettui asumaan Suomeen. Mutta suuri vaikeus Toivolla oli saada Suomen kansalaisuus. Aina ne lähetetyt anomukset hylättiin. Mutta vielä yhtä keinoa hän käytti. Toivo kirjoitti itse lyhyen anomuskirjeen. Muutamia viikkoja sitten kuulemani kertomuksen mukaan tuon lyhyen kirjeen sisältö oli tällainen. Ota sinä Kusti minut Suomen kansalaiseksi, muut ei minua huoli. Muut ei minua huoli. Näin kertoi anomuskirjeessään tuo entinen sotavanki sydämensä tunnoista. Mutta kuinka monen muunkin kokemus se on ollut ja on tänäänkin. Kuinka monen lapsen, kuinka monen nuoren, aikuisen, vanhuksen. Onko se juuri nyt sinun tuntojasi ja minun? En kelpaa toisille, en itselle, kelpaanko edes Jumalalle. Mutta millaisia ihmisiä me tapaamme Raamatun eri kertomuksissa? Kyllä sieltä löytyy monia ihmisten syrjään sysäämiä. Monia armottomuuden kohdanneita, niitä toiseksi jääneitä, pelkääviä ihmisiä. Mutta heillä, niin Raamattu kertoo, oli vielä yksi keino, avun huuto Herralle. Entinen sotavanki sai myös vastauksen tuohon viimeiseen anomukseensa. Tuli virallinen tieto Suomen kansalaisuuden myöntämisestä. Ja kuulemani kertomuksen mukaan, virallisen tiedon mukana oli myös presidentti Juho Kusti Paasikiven henkilökohtainen kirje. Presidentin kirjeessä luki: minä otan sinut Suomen kansalaiseksi, kun muut ei huoli.